Tervetuloa AIC:n tekoälykanavalle. Tänään kysytään peruskysymys. Mitä tämä tekoäly oikeastaan on? Ja tekoälyä tulee kyllä aivan joka tuutista ihan ähkyksi asti, mutta harva osaa kertoa siitä selkeästi. Ja tämän kanavan ideana onkin kertoa tekoälystä selkokielellä, joten lähdetään liikkeelle ihan perusteista. Tekoälyn yksinkertainen määritelmä on tietokonejärjestelmä, joka oppii ja pystyy tekemään päätelmiä datan perusteella. Ja tämmöisiä on ollut itse asiassa jo todella pitkään käytössä. Meillä on autoissa automaattisia kaistantunnistusjärjestelmiä. Meidän kamerat meidän kännyköissä tunnistaa kasvoja, eläimiä, taustoja, valaistuksia. Ja nyt viimeisimmät nämä mullistukset on tullut tästä puhutun kielen, kirjoitetun tekstin tunnistamisesta, eli me pystytään hyvinkin luonnollisesti juttelemaan näiden tietojärjestelmien kanssa. Ja tämä on kaikki tämän tekoälyn ansiota ja oikeastaan taustalla olevien tietokoneohjelmien ja algoritmien ansiota. Niille on opetettu datasta erinäköisiä asioita ja ne käyttäytyy vähän niin kuin ihmisetkin käyttäytyisivät. No, jotta päästäisiin ehkä enemmän konkretiaan, niin otetaan nyt tosiaan esimerkkejä. Ihan joka päivä niin useimmat meistä on tottunut käyttää jo puheentunnistusta niin autossa kuin puhelimenkin kanssa. Meidän verkkokaupat, missä me asioidaan päivittäin, niiden algoritmit perustuu tämmöiseen tekoälyyn. Mielellään itse puhun, että meistä kerätään dataa ja algoritmit oppii datasta. Ja joka kerta kun me mennään verkkokauppaan tai verkkosivulle, meidät tunnistetaan ja sitten meidän ostohistoria muistetaan ja sitten meillä suositellaan uusia tuotteita. Samoin toimii Spotify, Netflixit, me saadaan näitä suosituksia joka puolelta. No jos mennään ihan tuonne vaikka sitten julkiseen palveluihin kuntatasolle, niin moni kunta on ottanut jo näitä chatbotteja käyttöön asiakaspalveluun, niitä on tullut enemmän. Ja sitten toimistotyössä niin tehdään ihan dokumentaation hallintaa, erinäköisten ostolaskujen läpikäyntiä ja näin. Niin algoritmit on tosi tehokkaita ja ne oppii koko ajan näistä niin kuin niitä syötetyistä tiedoista. Ja yrityspuolella niin on valtavasti eri sovelluksia, markkinoinnin automaatiota, tuotannon optimointia, erilaisissa teollisuusprosesseissa konenäkö on jo ollut pitkään käytössä. Kuljetusliikkeiden reittejä optimoidaan näiden oppivien algoritmien ja datan perusteella. Ja kaikkea nämä niin kuin yhdistää niin yksi asia ja se on nämä tekoälyalgoritmit, jotka siellä taustalla pyörii. No, miten se tosiaan toimii siellä taustalla, niin nämä tietokoneohjelmat ja järjestelmät, ne oppivat datasta. Eli itsenäisestikin joku algoritmi voi yrittää jotain järkevää tehdä, mutta käytännön sovellukset on lähes aina toteutettu niin, että ihminen tai tiimi ihmisiä valitsee tietyn datajoukon ja tietyn tehtävän, jota tämmöiselle koneelle tai tietokonejärjestelmälle halutaan opettaa. Ja tämä on aivan keskeinen asia sitä niin kuin tekoälyjärjestelmän käyttöä ajatellen. Minkälaista dataa se järjestelmä on nähnyt, niin sellaisia asioita siltä voi kysyä. Jos sitä yrittää pyytää jotain muuta, sellaista asiaa, mitä sille ei ole koskaan opetettu tai näytetty, niin silloin sieltä tulee uloskin ihan puuta heinää. Ja tämä on varmaan monelle tuttu näiden laajan kielimallien kohdalla. Eli nämä laajat kielimallit, ne on valtavan suurissa tämmöisissä konesaleissa olevien tietokonepiirien käyttämiä datajoukkoja, joille on syötetty käytännössä kaikki mahdollinen ja mahdotonkin data, mitä esimerkiksi internetin kautta saadaan selville, niin käytännössä ne on niin kuin erittäin kehittyneitä hakukoneita. Olet varmaan huomannut, niin kuin Google käyttää esimerkiksi nyt omaa laajaa kielimallia. Sen nimi on Gemini ja aina kun teet Google-haun, niin siitä tulee nykyisin jo tekoälyyhteenveto. Eli nämä on tämmöiseen erittäin laajoihin datamassoihin pohjautuvia
luonnollista käyttöliittymää, kuten tekstiä tai puhetta käyttäviä järjestelmiä. Ja tietysti nyt kun tämä meidän kommunikaatio näiden tekoälyjärjestelmien kautta on suht luonnollista, ne ymmärtää puhetta, ne ymmärtää tekstiä, tuntuu, että ne kameratkin näkee kaikkea, niin siitä tulee semmoinen harhaluulo, että siellä on joku oikea äly. No ei ole. Siellä on vaan tämä algoritmi, mille on opetettu dataa, ja se voi niin kuin näyttäytyä sellaisena, että se olisi niin kuin oikeasti joku äly, mutta siellä ei ole mitään robottia eikä mitään tunteita eikä mitään ymmärrystä. Ne on hyvin tämmöisiä mekaanisia järjestelmiä kuitenkin, vaikka ne niin kuin näyttäytyy meille hyvin inhimillisinäkin välillä. Ja tästä johtuen niin nämä järjestelmät, niin yksinkertaisia tehtäviä pystytään automatisoimaan teollisuudessa, erilaisia prosesseja, mutta ei olla vielä siinä tilanteessa, että nämä inhimilliset, jopa yksinkertaisetkin toiminnot, niin niitä pystyttäisiin täysin automatisoimaan. Eli kyllä ne vaatii sitä valvontaa, ja aika usein käytetty ilmaisu on tekoäly, tukiäly. Eli se tekoäly tarvitsee aina ihmistä rinnalleen useimmissa käyttötapauksissa. No, yhteenvetona siis mikä tämä tekoäly on? No, joukkoälykkyyttä jäljitteleviä tietokonejärjestelmiä, joille on opetettu ja syötetty dataa. Silloin ne käyttäytyy suht älykkäältä näyttävällä tavalla. No, mitä seuraavaksi ajattelin tuoda tällä kanavalla esiin, niin mennään tuonne kuntapuolen sovelluksiin ja julkisyhteisöihin, että mitä kaikkea näillä järjestelmillä siellä voi tehdä. Ja jos nämä asiat kiinnostaa, niin tilaa toki tämä kanava, niin pysyt mukana tässä tekoälyn matkassa.